Ai sä et snaa. Niklas on häntä. Hei isäntä pariskuntaa. Niki istu. Anu. Hei, Anu. 1, 2, 3. 100. Upsis. Posketko nyt? Anna Nami hauvalle, Anna. Ava, tuu tänne, niin annetaan ruokaa. Tule tänne, tule. Anna hauvalle Nami. Ava, tule tänne, tule. Kato, en tule. Tykkää ottaa poskiskiikkossa niin tehtävä. Joo. Se tulee Pekki niin kova matcha. Joo. Ei kato mitään, se on vaan näin Mä siellä. oon heittänyt tuon poskista siis luotin ympäri ja se Niklas. se kestää kyllä. Se ei Hyvä tyttö. What are you doing? Are you closing the door? Okei. End of the show. No. Hello! Upsis. Niki, missä vauva? Where's the baby? Where's the baby? Kato sisään. Mä sanoin kenelle. Kato ikkunaa. Tuntuis luulta lapsille. Kaikki pieni. Onko se vähän laittaa takuntaan ja rupeaa vahtia lapsia sitten jossain vaiheessa? Eipä. Ava. Jos tulee vieraita niin taloon ja pieni lapsi, että ne on tutustunut, niin ne alkaa suojella sitä lasta. Se on hyvin luonut sisäänrakennettu piirre. Hello. Mä oon aina ajatellut sillä, että koira kyllä haluaa, mutta mä en oo koskaan. Mä tykkään aina boksereista, kun mä tiedän, että ne on ADHD:tä. Ja mulla ei aika riitä Niin, no se just. täyttää sitä kaikkea, mitä ne tarvitsee. Ei ne välttämättä. Nyt se löysi sen avan Jos ne kupin. haluaa, että ne pysyy niinku hyvässä kunnossa ja niinku, Eikö siis mun mielestä, jos sä valitset koiran sen mukaan, mitä sä tiedätkö sä teet. Mun mielestä on väärin ottaa vaan sen takia, että on hyvän näköinen koira. mutta ei sulle sovi mikään saatana spanielikaan. Ei todellakin. Ei. Rotikkaa mä halusin. Mä tiedän, että siis rotikat tarvii kyllä liikuntaa pystyy antaa. Mutta sit mä tarvin koiraa, joka on himassa, niin se on alhaalla ja lepää, tiedätkö sä. Upsis. Mulla oli ihan unelmassa silloin aikaa sitten. Mulla oli Ranskan mastiffi, Bordeauxin dogi, tää turneeri Hey, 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 No. It's okay. Let her do that. It's okay. She's a poker. She can yeah. handle that one. They do each others, they do much harder, they bite the other dogs. Yeah. Koirat keskenään paljon Niklas, mitä sä raketia. syöt? Ei toi toisia tää ihan siis se mä luotan täysin. Sama vika. Se on niin testattu ääriolosuhteissa. Niklas. Niin, Niki on hieno tyttö. Hieno tyttö. Vuosi sitten Anna sanoi, että mikä tahansa koira ei ikinä boksen. Ei ne soi. Se soittaa tätä joka viikko. Onko kiva koira, onko kiva koira? Jaa, on. Kiva koira. Oh. Anu. Hieno tyttö. Tää on hyvä tää. Turpo viritetty karppa. Turpokarpa. Tää on turpo viritetty makukarppa. Tupsulonkero. Jaa, turpoa kato, eikä mitään. doggy. Siitä vähän turpoa. Mikä unohtuikin Tomppa, niin Broidi kyseli, kun Honey, you're gonna fall. Oh. Ei saa, kun ei kukaan muu rupea panikoimaan sekään panikoimaan. Hello! No. Niki meni kattoo, että kaikki on hyvin. Ei se on silloin, kun vanhemmat kaikki panikoi, niin silloin lapsikin alkaa itkeä. Niin, mitä sä olet sanomassa? Diidi, tosta... Onks kellään ollut vesisuksia? Siis aikanaan oli monella Viikonlopuksi. nykyään wakeboardi melkein. Mutta Heinisen Eerola on mun mielestä vuokrata kaikkia niitä. Joo. Mutta sehän pyytää tietysti ihan vitusti enää rahaa. Niin justis. Honey. Tupakkana on maitteen lapsille. Missä Ava sun... Missä... Kato, mulla on edellinen rööki sammuttaa vittu alla. That's heavy smoke. Yeah. That was a mistake. In Finland one is not enough, you need always have two. Kato, Ava, käy. Niklas ei. Ei hypi. No niin, avaa. Ava, annat sä hauvalle Nami, annat. Opa, noin. Niklas, tuu tänne. Annat sä täältä. Anna keksi. Sieltä. Noin.
Niki on silleen, anna nyt se keksi. Hienosti, hyvä vaan. Oikein tarvii iltaruokaa aina. Noin. Joo. This thing's got Ei such mulla a oo. Ei mulla oo. like a shallow angle. You have to be really far away. Yeah. Joo. Hyvä tyttö. Hienosti. Niin, antaako se pusuja sulle? Antaako se pusuja? No. This is one way to give the dog her evening meal. That's a win-win situation. Everyone gets something. Nice doggy. Look how concentrated she is. Jutteleeko se vähän koira? Hey doggy. Hey. Are those the is it dog food or the biscuits? I don't know. This is dog food, actually, in Ava's cup. But we'll wash the cup. No, it's okay. Yeah, before we put Niki is Ava's why do you have to wash it? biscuits Why do you have to wash it? in afterwards. No, you don't. Most of the time, dog food is cleaner than. I wouldn't be surprised. Yeah, Yeah. and the nutritional values are Absolutely, higher. yeah. Yeah, but it tastes horrible. Yeah, I hate when I have to. Something like It's not good. 25 years ago, I ate one of the whole pack of dog food. Small one, yes. Oops. In a home party in Whoopsies. Kellokoski Tippuko there. se? And How after, was it? let's say 1 hour, it's starting to swell in my stomach, and it was like, I didn't like the feeling at all, I have to say. So don't try that one at home. No, but there's one dog biscuit called Tassu in Finland, and it tastes just like Moomin biscuits. Same thing, yeah. Which means that the Same Moomin thing. biscuits are not that good after all. They just look nice. Yeah, well, you know. Yeah, mummy biscuits. Well, are they made from real Moomins or not? Good. Oh, she likes you so much, Hei, Eva. yritä ensi viikolla heistä muumimallia. No. The mother of the dog will never believe this. Well, not. No? Why? Well, she's never been with children. But she's the nicest dog. Last time when Nikki was with us, she learned to do the diving, jump diving from the piers into the Yeah. lake. Istu. Huge jump. Istu. Istu. Maha edellä. Oh, yeah. Splash. Hyvä tyttö. Hyvä tyttö. This was after she had been sniffing Ava's. I understand Diapers. the kiss, but I Yeah. don't understand that one. I had to clean my face. Annaks se nami? Anna nami koira. Mr. Hanky. Who? Anna keksikoira. Siellä. Well, Anna yksi Koira kerta. osaa sieltä. The whole package or nothing. Tosta. No. Siitä. Kyllä koira syö. Oi. Ihana toi Nikki on kyllä. Sä oot niin ihanaa. Oh. Hyvä tyttö. Kyllä sä syöt. Hey, Nyt se alkaa. she wouldn't No toi. eat from my hand in the kitchen. But when Ava feeds her, she will eat. Oh, she was. It was like, she likes these so much. I want some too. Are those good, Ava? Hungry. Ava's hungry. Oliko se koira? Vähän liian There's kovia. nothing dangerous in that one.
Ew. Ew. You like those? Like, I don't know. She didn't swallow that one. so- Tompa, should we say to the video camera that we do have actual food in Finland? No, we don't. Okay. Be honest now. That's going to you to be honest. We do have food in Finland. We don't make our children eat dog food. Actually, our food is the dog. We are just Feeding it. feeding the dog. They're feeding the dog to make it fat and ready for the barbecue. Did you like the ribs? Yes, they were good. So if you hear any crying, it's from our neighbor. She doesn't have the dog anymore. But the ribs were good. I'm so embarrassed. Welcome to North Korea. Niki, Niki. I am so embarrassed now. Oh my god. We don't normally hit our dogs either. But this is a box. She's a boxer. She wants the box. She's spitting back. She does. Where do you think the word boxer comes from? Oh, She loves that. really? Yeah. They hit with their That's those feet. front paws. I didn't know that. Yeah. Small kangaroo. Tiedän kaikki. Aloin katsomaan sen. Hän on ihan varma nyt mitä tässä tapahtuu. Joo, mutta se on kuitenkin Kato avaton. Se on ihan varma mitä täällä tapahtuu. The dog loves it. Yeah. Minä Anu täti täyttää. Joo, mä menen laittaa lisää näin. Vakavana kattoo, että muuttaa. Ole hyvä. Joo. Äkki oma suu. I had my exercise now. Hyvä. Mä ihan tarkasti katso se on. Oh. That was good. Like, I have the no, it's in my Mr. Hanky. Yeah. The Christmas poo. I Anna don't believe Nikille, anna that. koiralle. Yeah. She's like, these cookies didn't taste the same as before. No, exactly. Yeah, they don't taste the same as the Moomins. Yeah. Say, what's going on with my cookies here? Niki! Are they all the same? Yeah. Who spoiled my cookies? Hienosti ja hyvä tyttö. Katsoks sulla nyt seuraa? I think she got a piece out of that one. Oh my goodness! No, no, no. Oh yes, I want the whole package. Yeah. Yes. And you know it was the black. Yeah, you hear the Okay. tires That wasn't politically Yeah. correct. And they are taking Thing to reverse say. to make sure that he is dead. Yep. Yeah. Drive No, and over them again. Yeah. believe me, I've worked like in my company. We're like